Moi, mä oon Jussi Jalonen. Mulla on semmonen firma kuin Pitkä Jussin putki. Se on perustettu 2017. Tehdään putkitöitä ja muuten kaikki asiallisia hommia. Me ollaan oikeasti vihreä firma, mutta kaikki pitää meitä karvaperse-firmana ja en oo oikonut asiaa. Se sopii mulle vallan. Mulla on tässä mun firmassa, siinä on 2 työntekijää. Tässä mä touhuilen juuri paperitöitä kotona. Mulla on toimisto. Mulla on 2 työntekijää. Toinen on tämmönen 24-vuotias Henri ja sitten on melkein 50-vuotias JP. Ja tehdään putkihommia, tehdään näitä ilmalämpöpumppuhommia, tehdään lämpöpumppuhommia, pistetään aurinkopaneeleita, tehdään pikkusen sähköhommia, kaikkea tämmöistä pientä. Tässä on meidän kulkupeli. Näillä mennään. On ollut jokunen vuosi sitten Ylen yrittäjäohjelmassa Unelma Oy. Sinänsä voisi jollekin olla, joka sen on kattonut, niin hauska nähdä, että miten tämä homma on jatkunut tästä. Että sinänsä voisi olla mielenkiintoinen prokkis. Tosiaan meitä on 3 nyt työntekijää, 4 etin tässä. Itse on siinä tarkoitus jäädä vähän tuohon toimistohommiin enemmän ja laskeen urakoita. Tipuin katolta viime vuonna ja oli vuoden sairaslomalla ja nyt on pikkuhiljaa palaillut töihin ja tuskasta on, mutta katsotaan mihin tämä menee. Tämä yrittäjyys on elämäntapa Suomessa. Ei tätä rahan takia voi kukaan tehdä. Ei kukaan ole niin hullu. Ei tästä tule mitään. Mä teen 12 tuntista päivää ja tienaan semmoisen 40 000, että kaupan kanssa tienaan saman verran. Ilman mitään vastuuta mistään asiasta. Meillä työmaalla sattuu ja tapahtuu ja heitetään herjaa ja pidetään vähän hauskaa, välillä suututaan toisille ja draamaa riittää niin sanotusti, että